on tässä vielä yksi tämmönen juttukin. Niin nämä oli juttuna nämä murterit on jumissa näissä. Nämä oli jumissa nämä murterit, neljä murteria, no näitä kansimutteria tuolla. Näihin tullaan nämä. Näkyykö se kamerassa? Taittaa näkyy. Siellä on neljä kappaletta on näitä. Ja nämä murterit jumissa, niin jos tämä oli ihan pohjassa, niin silloinhan se ei kiristynä. Kun vielä neljä on, niin voi hyvinkin olla, että nämä ei ole mennyt riittävän tiukolle, koska pohjaa on ottanut tämä pää. Niin nyt tämä minun asiantuntija sanoi, että nämä pitää aukaista nämä murterit, niin ennen kuin ruvetaan kassoamaan. Nyt ruvetaan laskemaan nämä öljyt niin kuin semmoisen ohjeen saa, että tehdään semmoinen testi, niin nyt se tehdään. Aukastaahan tämä rouppu aake. Ei sopina ratti tuohon väliin, niin pannaan. Yritetään laskea tähän suoraan. No sehän sattui hyvästi. Mä en ihan tuohon ämpäriin tai tuohon kanisteriin ihan suoraan sattu tuo reikä sille kohdalle. Mut mulla on tässä tämmönen allas, ettei mä lattialle öljy. Ne on ne lupimiehet semmosia, että ne heti minun kimppuun käyvät, jos vähäkään öljyä pisara männö luontoon. Se on tuomittava lakkiin mukaan joka paikassa, ettei pääse sanomaan, että nyt oot ympäristöä saastuttana. Lasketaan öljyt siitä poikkeja. Tehdään sitten se koe. Taitaa olla aika liurua tuo öljy. Mut näin se tapahtuu tämä homma. Antapa siinä valua nyt. Nythän tuo ruppee loppumaan, niin sitten mennään tuonne yläpuolelle ja ruvetaan tiivistyskoe tekemään. Tää kääntää tuosta nuo männät vielä sillä lailla, että jokaiseen sopii tuota vettä. Että tällä lailla, että suunnilleen nyt mä liikyn. Tuolla lailla niin sopii jokaiseen vettä. Niin silloin se koe onnistuu hyvästi. Tehänpä se koe niin kuin minua opastettiin, ei voi se minua narrana. Ajattelin, että pannaan polttoöljyä, vaan pannaan nyt tätä vettä kuitenkin. Kun tätä on tätä vettä meillä niin hirveästi, niin tästä ei ole pulaa tästä veestä. Ei panna ihan täyteen näitä kuppia. Ja tähän vielä tähän kolmantta. No nyt näkyy, että onko kuinka tiiviit. En minä kovin kauan piennuita. No pien minä varmaan vuorokauden. Siitä se selviää. Ei ainakaan heti läpi mennyt. Ruvetaan odottelemaan, että ruppaako alapuolelta tippumaan. Pitää tuo öljypohjakin ottaa kokonaan poikkeen. No nyt nämä on olleet 10 tuntia tämä vesikoe. No tästä sylinteristä kyllä on vajuuna. Ihan selvästi on vajuuna. Ei taida olla ennen yhtään, mutta en minä kyllä. Kyllä minä panin sinne ihan yhtä paljon kuin muihin, niin vaan. Kyllä se on vajunut tästäkin sylinteristä. No tästä
Kolmannessa taitaa olla ihan eniten vettä, mitte. Pannaanpas tuota valloon, niin nähdään. Kyllä se on kyllä kaikista sylinteristä sitä on hävinä sitä vettä, että kyllä siihen johtopäätökseen tullut keskimmäisessä on ihan vähiten tai eniten vajuuna. Mitä tahansa sitten aamulla, että onko vielä. No nyt on tämäkin koe tehty. Kiitos vaan neuvosta. No nyt tämä on ollut vuorokauden nämä. Tämä koe kestänyt. Mitähän lie? On tänä. Tästä ei ole tainnut vajua kyllä paljon, mutta teilläkin vielä on vähän vettä. On ehkä vajuna vielä. No tuossakin on kyllä varmaan vajuna, mutta ei ihan ole läpi holahtanut. Annetaan vielä olla, että mennäkö ne kaikki vedet. Kyllä minä aina paineilmalla puhasin nuo veet pois tuosta, että ei ainakaan ruostu. Kyllähän tämä jo nyt tietää, että ei ne ihan läpi mää. Tämä on ehkä ihan väli. No niin, eiköhän veet päästä. Niin se on nyt sitten sieltä toiselta puolella. Ei. Tuo liian. Nyt otetaan nämä ruuvit irti ja öljypohja otetaan irti nyt. Kylläpä ei nikottele ruuvi kun lähtö. Ei nikottele. Se on alle sekunnin. En mä sekuntiakaan kun ruuvi tipahtaa. Tämä on kyllä semmonen kone, että kyllä lähtevät. Lentää kuin ihan kuin lähtevät ihan sillä sekunnilla. Nyt otetaan tämä öljypohja pois tästä. Tuossa lähtö. Kyllähän tuo näkyy lähtö. Vähän vastusta. No niin. Tiivis se särky. Nyt sen niin joutuu uuden ostamaan. Tiivis se särky. No niin. Eikö vaan pikkuhiljaa purkaminen etistä. Kyllähän tuo aika moskaselta näyttää tuokin öljypohja. Ei oo ihan puhas, töhne. Pitää ottaa tuossa tuo keskimmäinen runkolaakeri pois, niin silloinhan minä pystyn sitä tutkimaan sitä laakeria, että kannattako tätä
kuinka paljon korjata, että nähdään tuon laakerin kunto tuosta. Niin silloin se selviää. Ruvetaanpa sitä irrottamaan, onko se kuinka tiukassa, niin lähtöökö se mielellään. Tuossa on tuo öljypohja, se on tuo. Katsotaanpas kuinka tiukassa tämä on. Ja kun se on tämä runkolaakerpitte. On pitää panna voimaa. Ei lähde ilman voimaa. Tämä iso voima panas pannaan. Eikä haluu naksahtamaan. Nyt vetää se. Joo. Ei aata mikkä kun lähtee. Joo. Joo irti. Joo, kyllä kunnon työkalut on minun. On kunnon työkalut. Näin pitkät pultit on. Onpa pitkät pultit. Nyt se lähtee tuo runkolaake. Nyt katsotaan, että minkälaiset on laakerit? Pitäisköhän tuu panna ihan oikein pää, että osaa laittaa takaisin. Näytetäänpäs kamerallekin samalla tuota laakeria. Tuossako se on? Tuossa. Kirkas on tuo ainakin on, mutta se minun mestari sanoo, että jos näyttää punaista, niin saattaa olla laakeritkin uusi. Uusissa ei ole punaisia olla nämä laakeri, mutta katsotaanpas näyttääkö ne punaisia. Kyllähän nuo punaisilta näyttää. En taida muuhun tulokseen tulla, että ihan on punaisi. Puhistettaas kuitenkin. Kyllä tästä pitää tämäkin laakeremontti näköjään tehdä. Tuossa on ihan vielä tontana kuluvat tuossa. Enempikin kulunut ja enpä minä mikään mestari ole, mutta pitää minun asiantuntijalle näyttää. Kyllähän tässä jo lämpimänä ei tyhjäkään niillä öljynpainevalo palvoo. No nyt päästiin tähän asti tämä ja taas pitää minun sen asiantuntijalle soittaa ja se tullaan tutkimaan tätä. Ja katsotaan tuota kampiakselia, onko se kuinka karhe. Minun pitää vielä nyt itseni, jos sitä kampiakselia tutkia, panna tuota sormilakoon. Onpa se nyt olla siinä nyt.
Kyllä tämä, missä se sormi on tuo. Kyllä tämä karkeata tuntuu. Karkeata tuntuu kyllä. On varmasti hiomisen tarpeessa. Ei tule, ei kannata uusia laakeria laittaa. On niin karkea. Minäkin jo sen verran ymmärrän, jos tämä on karkea ja urila, niin ei varmaan ole hyvä. On mennä muutama aattoa kyllä laakerin laittana. Kyllä minäkin jo ihan semmoisen diagnoosin tässä tien. Aja on moskua tuossakin. Kannapa meeseli ota. Aika moskua. No on moskassa tämäkin. Kyllä tämä nyt oli moottoriremontti tarpeen tehdä. Tuossa näkyy olevan öljypumppu. Miten sieltä muuta löytyy? Ja tuossa on hammasratas, mitähän vaten lie. Eiköhän syöttöpumpu ajoitus tuossa. Saattaapa olla. On tässä aika iso remontti, kun mä tuun kampiakseliin tuolta Silipasen poikki. Jatketaan tästä remontin tekemistä. Suuret kiitokset katselijoille, tilaajille. Ja sopihan tämä minun kanavan tilatakin, jos haluaa. Mielissähän minä olen siitä, jos tilata minun kanavan. Niin. Kaikki eivät kyllä tykkää, jos tilata. Mutta tilatkee uhalla. Suohan mukavia videoita, kun yhdessä tehdään ja kuunnellaan sitten mielenkiinnolla, miten on ampujama niillä mielessä. Päätän jutustelun tähän.